Mä olen viettämässä täällä kaunista kesäpäivää Ruoholahden rannassa ja mietin, että olisiko täällä ketään juttukaveria. Aika hiljaiselta näyttää. Mutta kukas se siinä? Terve Juho! Tiia! Hauska tavata. No tosi hauska nähdä. Mitä sä täällä oikein teet? No mä oikeastaan väsään tämmöstä esitystä Lead-musiikista. Okei. Tälle siis opintojaksolle. Just. Eli Lead-musiikista. Mitä se tarkoittaa? No, sitä mä tässä yritän just selvittää. Ja itse asiassa, jos jaksat kuunnella, niin mä voisin kertoa sulle No, samalla testata, että toimiiko tää mun ajatus. Joo, kiinnostaa. Mä en oikeasti tiedä yhtään mitään Lead-musiikista. Okei. No hei, kuules. Nyt on siis semmonen juttu, että mä oon tekemässä tämmöstä niin kuin ihan sitten niin kuin PowerPointia niin aiheesta, ja tän niin kuin otsikko on siis yleiskatsaus aiheeseen. Eli sanotaan, että jos meillä on niin kuin Sentri-ammattikorkeakoulussa opiskelija, joka haluaa etsiä tän sieltä verkkoalustalta, niin hän löytää tän sitten tän Lead niin kuin lokerosta ja yleiskatsausaiheeseen niin tämän PowerPointin. Just. Ja nyt oikeastaan niin kuin samalla, jossa nyt, kun sähän nyt niin kuin nauhoitat tätä, eikö niin? Tämähän menee niin kuin nauhalle kaikki. Tää menee kaikki nauhalle. Niin oikeastaan tästähän hyötyy myöskin meidän opiskelijat. Koska jos mä kerron sulle, niin mä voin lähettää tämän videon. Tää onkin hyvä idea. Okei. Tää on ihan mahtava juttu. Okei. Hei, no niin, anna tulla. Siis mä näytän tästä nopeasti siihen vaan, että että siis tää niinku näyttää vaan tältä, että me lähdetään tästä Lead-varhaisromantiikan tuote niinku etenemään. Ja jos nyt sitten niinku opiskelijana siellä, jos mä puhuttelen suoraan sua, joka teet sitä It's Learning alustalla tätä musiikkihistoria-kurssia, niin jos sä pystyt sitten niinku avaamaan tän niinku slideshown sieltä niinku auki ja sitten ottaa siihen rinnalle tämän videon, niin mä vähän kerron tästä, koska täällä on pikkasen ranskalaisia viivoja näin, niin mä voin vähän kertoa lisää. Eli ensimmäinen kalvo on meillä tää ihan vaan, että mitä on Lead? Mitä on Lead? Mitä oli ennen Leadia? Se on ehkä se kysymys, mikä tulee niinku ensin mieleen, että mistä on niinku ponnistettu tähän Leadiin? Miksi, kun Leadhän on saksaa ja tarkoittaa laulu. Kyllähän lauluja on laulettu Saksassa ennenkin Lead-teosmuodon syntymistä. Eli me tarvii vähän niinku tietää, että mistä tähän on tultu. Ja mä oon tässä lähtenyt siis ihan siitä niinku keskiajalta, luuttulauluista, että oli tämmöisiä kiertäviä jotka säesti niinku itseään ja lauluja niinku, ja eikö Dowland liity tähän? Sähän tunnet vähän tätä osaa. Jollakin tavalla, niin. mutta... Mutta joka tapauksessa siis keskiajalta lähtien ehkä just tämmönen niin lauluperinne, missä niin kuin säästettyjä niin kuin lauluja soinnuilla. Ja sitten liittyykö tähän nyt se sellainen juttu, että on ollut niinku, on kirjoitettu sellainen bassokulku? No joo, sitten niinku tää mun mielestä liittyy enemmän sitten 1700-luvulle kenraalipasso niinku siihen maailmaan, että kenraalipassolaulu, säestetty monodia ja sieltä sitten sen jälkeen niinku tää tämmönen koraali moniääninen satsi. Okei. Et sieltä ehkä jos nyt miettii että miten niinku päästiin pikkuhiljaa tavallaan sellaiseen niin kuin ajatukseen siitä, että meillä alkaisi olla niin kuin säveltäjät alkoi tarttua niin kuin runoihin sillä tavalla, että nyt nämä runot sävelletään lauluksi. Tässä kalvolla puhutaan saksankielisen Euroopan laulukouluista. Oikeastaan tarkoitetaan Berliinin laulukoulu 1 ja 2. Nyt mennään siis 1700-luvun puolelle hyvinkin sinne niin kuin klassismiin. Eli alettiin pikkuhiljaa niin kuin kasaamaan tällaisia kokoelmia siis laulajille. Okei. Laulukouluja. Kyllähän me tiedetään, siis Suomessakin on näitä laulukouluja, nuorison laulukokoelmat tai mitä näitä on. Joo. Niin. Eli Suomen nuorten bangerit. Joo, just joo. Eli siis lähdettiin tekemään, kokoamaan hyviä lauluja myöskin ihan lauluharrastajille. Sitten puhutaan niin kuin Berliinin laulukoulu 1-2. Ja tässä oikeastaan tullaan myöskin siihen, että mä kerron tästä kohta enemmän, mutta niin kuin, Johann
Wolfgang von Goethe, joka oli tämmöinen suuri hahmo saksalaisessa runoudessa. Niin kun me puhutaan Lied-musiikin, nyt mä en puhu Lied-laulu saksaksi, mä puhun Lied-musiikista teosmuotona, varhaisromantiikan Lied-musiikista, jonka keskeinen hahmo, Liedin synnyttäjä jollain tavalla, voidaan ehkä ajatella, että se oli tai ei ehkä, vaan oikeasti voidaan ajatella, että se oli Franz Schubert, niin sitten tavallaan kun Teini Schubert sävelsi Goethen runoja fantastisesti, siis puhutaan tämmöisistä teoksista kuin Gretchen am Spinnrade, näytelmästä Faust, Goethen tekstiä, tai Eri König, jotka on huikeita lauluja ja koosteisia, siis Lied-musiikin niin kuin varhaisia helmiä, niin Goethehän jätti nämä vaille huomiota. Siis Schubertin ystävät lähetti näitä Goethelle, mutta koska Goethen ajatus oli se, että hyvä Lied on sellainen, missä runoon puututaan mahdollisimman vähän. Eli hyvä Lied on ensinnäkin säkeistölaulu. Eli jos runossa on 5 säkeistöä, niin hyvä Lied on sellainen, että se on säkeistölaulu, jossa musiikki pysyy muuttumattomana säkeistöstä toiseen. Jotta ikään kuin se musiikki ei tallo sen millään tavalla sen runon varpaille, eikä varsinkaan ohita sitä, vaan se runo saa olla koko ajan jollain tällä tavalla niin kuin tarjottimella. Tämä määritti myöskin ihan näitä, täällä lukee Josef Reichardt esimerkiksi, tai Reichardt oli keskeinen tässä Berliinin laulukoulun niin kuin kokoelmien keräjänä ja myöskin säveltäjänä. Tämä määrittää näitä lauluja, tämä tämmöinen niin kuin idea Lied-musiikista. Ja nyt kun sitten päästään siihen, että miten Lied syntyi, niin siinä onkin se juttu. Että siinä tapahtui tavallaan se ihme, että kun sitä ennen oli sävelletty suoraan niin kuin tavallaan sen runon pintaan, lyrikan pintaan. Nyt, mitä tapahtui Schubertin Liedissä? Mentiin ensin runon ideaan, runon rivien väliin. Samaistuttiin runon minän, poeettisen minän kanssa. Ja se runo alkoi, se poeettinen minä ja runon idea alkoi soida. Ei ainoastaan laulumelodiassa, vaan kaikilla 3 rivillä, pianistin 2 kädellä, eli 2 rivillä ja laulun 1 rivillä. Yhtäkkiä runo alkoi soida. Saanko mä kysyä nyt yhden kysymyksen? Joo. Kun esimerkiksi sillä Dowlandilla on tosi kauniita lauluja. Totta. Ja sitten on nyt, sä sanoit, että Lied on tollanen teosmuoto, niin Joo. Miksi ne Dowlandit ei ole liidejä sitten? Varmaan niin kuin siinä puhutaan enemmän siitä, että se perustuu kuitenkin enemmän tuommoiseen niin kuin harmoniasäestykseen, ikään kuin sen niin kuin melodian semmoisen säestykseen, että se tavallaan se itsenäinen ikään kuin kontrapunkti, joka on jollain tavalla kuitenkin oleellista. Voidaan puhua, tässä kalvossa on myöskin, te tuutte törmäämään, kun te selaatte tätä kalvoa eteenpäin, on saksalaisen musiikin tommonen 4 apila, mun ystävä esitti sen upeasti. Heikki Pellinen nimeltään kertoi saksalaisen Lied-musiikin 4 apilasta, jossa yksi lehti on kansanlaulu, yksi lehti on nimenomaan tämä kontrapunkti. Se tavallaan miten se rakentuu monitasoisesti niin, että tekstiä kommentoidaan, kaikki tavallaan tapahtuu tasavertaisesti siinä pianotekstissä ja laulussa liittyen siihen runoon. Ja sitten siinä on tietysti se kieli, eli saksan kieli tässä tapauksessa, ja sitten se runon minä. Eli se, että niin kun sukelletaan syvälle siihen runoon ja löydetään se runon idea ja tavallaan se oikeastaan niin kuin soi siinä. Mutta mä en ota yhtään kantaa siihen, että eikö Dowlandin tuollaisissa luuttulauluissakin soisi runon idea. Mä uskon, että soi. Siitä ei oikeastaan ole niin kuin tässä kysymys. Ehkä se on enemmän just toi tommonen niin kuin harmoniakomppi tai säestys, mikä niin kuin ehkä määrittää jollain tavalla sitä, mutta ja totta kai myöskin niin kuin musiikilliset keinot ja ihan niin kuin se, millä tavalla harmonioita käytettiin siihen aikaan, niin se ei ollut ihan niin vielä niin kuin kehittynyttä tai monipuolista kuin mitä se sitten oli esimerkiksi varhaisromantiikan aikana, että pystyttiin enemmän niin kuin reagoimaan siihen, mitä tapahtuu vaikkapa runossa. No kyllä nyt kun mä oikein ajattelen, niin no mä tiedän just ton Schubertin, niin josta sä sanoit, niin onhan se piano ihan eri kuuloinen siinä kuin sitten taas se Dowlandin yksinkertainen luuttu. Joo, kyllä. Näin voi sanoa.
Ja sitten nyt mä itse asiassa, tää rönsyili nyt Tiian kysymysten johdosta eli mä nyt menin niin ikään kuin eteenpäin tässä vauhdilla, mutta sitten mä haluan vielä, nyt kun te menette siihen 3. kalvoon, jossa lukee miten Lead syntyi, niin miksi voidaan sanoa musiikin historian näkökulmasta, että Schubert oli keskeinen hahmo Lead-musiikin syntymässä, niin kyllähän siinä varmaankin kohtasi 2 asiaa, siis proosa, tekstit, upeat kirjoittajat, Goethe, Schiller ja sitten Schubert. Että Schubert sattui elämään sinä aikana, että nämä asiat pystyi kohtaamaan, koska esimerkiksi Ranskassa oli jo ennen niin kuin Saksaa näytelmäkirjallisuus niin kuin ollut kehittyneempää. Meillä oli niin kuin siellä jo 50-100 vuotta aiemmin Molière, Voltaire, Hugo, tällaisia niin kuin, ja myöhemmin Verlaine, että siis se oli niin kuin, oikeastaan oli edellä. Mutta kun siellä ei sattunut olemaan Schubertia, niin ei tullutkaan tämä kokonaistaide, että se ei saanut syntyä siellä. Et Schubert oli sillä tavalla niin kuin keskeinen hahmo. Et oikeastaan tämä siitä, niin kuin, että miksi Schubert ja miksi Wien, miksi tämä ajankohta niin kuin Lied-musiikin syntymiselle. Sitten jos me mennään pikkasen, nyt mä vauhditan tätä, koska mä tiedän, että siellä on rajallinen aika katsoa näitä videoita, niin täällä on seuraava kalvo, 4. kalvo, mistä tuntee Liedin. Niin oikeastaan tähän mä jo tuossa kajosin aiemmin, eli runo soi. Koko runo soi kaikilla nuottiviivaston riveillä. Ja sitten Seppo Nummi esittelee kirjassaan Laulujen keskeltä, joka on erinomainen kirja. Kannattaa lukea sieltä liitmusiikkia käsittelevät luvut. Niin Seppo Nummi esittelee siinä just tämän ajatuksen siitä, että parhaimmillaan syntyy runo runoon. Että on runo, ja nyt kun sanotaan joku Franz Schubert kirjoittaa sen runon musiikiksi, niin syntyy ikään kuin toinen runo. Ja nämä runot kommunikoi ja samalla ne muodostaa yhteisen taideteoksen, joka aika useissa tapauksessa on ehkä enemmän kuin se pelkkä runo. Jos puhutaan joistakin tämmöisistä niin kuin kuriositeettirunoilijoista, joilla ei ehkä runollista arvoa ollut omana aikana eikä myöhemminkään, mutta kun nyt jos puhutaan edelleen Franz Schubertista, kun Schubert ne sävelsi, niin se myöskin kohotti sen runon lentoon. Ja sen takia me esimerkiksi ihan pelkästään Schubertin ansiosta me tunnetaan monia runoilijoita tänä aikana 1700-luvun lopulta, 1800-luvun alusta saksankielisestä niin kuin Euroopasta. Wow. Joo, ja sit mä oon laittanut sen ranskalaisen viivan kieli, temperamentti, musiikki. Mitä eri kielet tekee musiikille, mitä eri kulttuurit ja temperamentit kansalaisuuksissa tekee säveltäjän tavalle kirjoittaa. Jos te olette kuunnelleet esimerkiksi tässä musiikkihistorian kurssilla, mä luulen, että te kajoatte barokkimusiikkiin myöskin, niin ranskalaista barokkimusiikkia, Couperainia. Jos te katsotte nuottia, niin Couperainin koru saattaa olla monta repetitiosäveltä, yhtä säveltä, jota Bach ei olisi koskaan kirjoittanut. Yhtä säveltä, repetitio. Se tulee ranskan kielestä, ne korut barokkimusiikkiin, ja väistämättä ranskan kieli vaikuttaa kaikkeen musiikkiin, myöskin myöhemmin, myöskin ranskalaiseen liidiin, josta puhutaan muuten nimellä melodie. Eli kielellä on suunnaton vaikutus siihen, miten kunkin maan niin kuin musiikki soi, ja erityisesti tässä lied-musiikissa, joka on aina sävelletty tekstiin, niin sillä on valtava vaikutus. Sitten me mennään kalvoon numero 5. Puhutaan erilaisista lied-tyypeistä, ja siellä on ihan, tää on helppoa lukea vaan tästä, eli että runotyylien mukaan sitten palladirunot, juonelliset runot, fantasiarunot, luontokuvat. Josef von Eichendorff, esimerkiksi hyvin keskeinen säveltäjä, runoilija varhaisromantiikan aikaan, luontorunoilija, mitä Schumann sävelsi paljon. Niin nyt tässä vaiheessa mä huomaan, että video on kestänyt jo pitkään ja on tulossa osa 2. Eli
Mä joudun laittaa ihan senkin takia tämän videon nyt tällä kertaa poikki, koska mulla on loppu akku tietokoneesta. Eli mä luulen, että tää on kestänyt niin pitkään, eli mä nyt toivotan hyvää breikkiä ja nyt avaa sitten toinen osa Lead-musiikin yleiskatsauksesta. Eli tää on osa 1 ja sitten tulee vielä osa 2. Mutta olipa mielenkiintoista. Kiitos Juho. Kiitos Tiia, että sä tapasit mut täällä, koska mulla oli paljon kivempi kertoa tää näin. No tää oli kyllä itsellekin ihan mielenkiintoista. Että... Yes. Moi.